Se on tosiaan alle tunnin päästä lähtö työkaverin synttäreille. Tulee hakee mut porukalla. En tiedä mitä on tulossa, ne sanoi, että 200 ihmisen kekkerit. Ja että täällä Sloveniassa on tapana, että jos sinne tulee joku kaveri, sen kaveri, että se voi ottaa kaverinsa mukaan, että siitä ei tarvitse kysellä. Suomessa ei ihan mene noin. Aina jos joku kysyy johonkin bileisiin, kotibileisiin, kekkereihin, niin aina pitää kysyä, että saako tulla ja kaikki tämmöset, ja ikinä hän ei pääse. Täällä se on eri meininki. Tässä hotellin aulassa en tiedä, näkyykö tää jääkaappi. Tai aulassa käytävällä. Käytävällä. Ei, vähän jännittää kyllä, että mitä vittua siellä on. Kun ne eka kyseli vaan Suomen juomatapoja, niin mä vaan sanoin, että kyllä juodaan. Tappiin asti siihen asti kun sammutaan. Siinä oli vaan silleen, että se oli hyvä. Sitten ne itekin sanoi, että joo, drinking is national sport in Slovenia. Mä olin, yes, in Finland too. Saa nähdä nyt mitä siellä tapahtuu. Tosiaan meen yksin sinne, niin ai, vähän jännittää mennä. Kyllä nyt ihan johonkin, se on kuin 20 kilometrin päässä, ihan Near Villagessa, ihan pikkumestassa siis on. Mikä paikka se on? Ei se kai baari on, vuokratilat, en mä tiedä, jonkun kämppä, en mä tiedä. Ei yhtään tietoa. Innolla odottelen kyllä, ja vähän jännittää kyllä. Tosiaan nostettiin kaiuttimekin huoneeseen. Perkele, että kuuleekin jotain. Ei mitään, kattoo saako sieltä mitään klipsiä.